kevättä pätkähti. Mun nimi on Eero Syrjänen ja tänään on 2.10. Kello on 16.28. Ja olisi tarkoitus lähteä Tampereen Bike Nightin päätösmiittiin. Rapfire pisti meikäläisille Instagramissa viestiä ja kyseli, että onko mä tulossa, että hekin olis kiinnostuneita tästä. Ne on Slummikoiran kanssa tulossa ja Teemu Stuntsikin lähtee messiin. Eli isoja nimiä on messissä mukana. Ja aloitellaan nyt, että miittimeininki niin nasauttamalla yksi ED. Letka lähtee 17.00 kolmen kulman APC:ltä. Me ollaan sen aikataulusta myöhässä, mutta eiköhän me miittimeininkeihin kerätä mukaan. Täytyy Teemu Stuntsi käydä tuosta matkan varrelta nappaamassa kyytiin ja sen jälkeen kurvata mestoille. Olemme saapuneet Tampereelle. Ja huoltoauto on vaihtunut. Lykätään portteri jäähyllä. Ja kello repii niinkin paljon kuin 17.25, eli me ollaan aika paljon myöhässä. Teemu Stuntsi on päässyt mestoille, onko fiiliksiä? Hyvät fiilikset. Hyvillä fiiliksillä mopo miittiin. Se on kato täällä. Se on kato siellä. Olemme saapuneet suoraan toiselle suoralle. Ihan ei keretty ensimmäiselle, kun siellä oli jo virkavalta vissiin paikalla. Tämä on joutavaa tää pohja. Aikin heti kun ottaa poljin pitoja. Tähän ajankuvaan.
käytiin ropaamassa täällä tätä paskaa. Totta kai. Ihmeempiä tultiin tänne syömään justiinsa. Otettiin tämmönen... Ai niin, sä oot dietillä tänään. Vittu, mä menin tänään Megaterin ja Pumotarin. Yes, very nice. Jengiä on. Yksikaan perinteen. Fuck nice. Suuri kiitos. Nasautetaan nyt samaa hikeä. Olemme saapuneet seuraavalle suoralle. Päivältä pätkä. Käytiin pesemässä kaikki autot tuossa välissä. Ei näytä vähän kato pesun jälkeen. Kroomiset vanteet. Ei näy yhtään mitään. Kiiltää, kiiltää. Kroomiset vanteet. Kiiltää. Showtonttia räppifaijalla. Kiiltää. Täällä me ollaan äijien kanssa. Räppifaija ja slummikoira. Tästä ei näy kyllä yhtään mitään. Ei vaan. Mielenkiintoista. Mopomiitis. Me just Villekaan mietittiin tossa, kun me tultiin tänne päivälle, milloin mä oon viimeksi ollut mopomiitis. Siitä on, se on ollut joku vuosi 2010-2011 Vantaalla. Ja ei, tää meno nyt hirveesti oo erilaista. Aika samaa settiä. Aika niinku lyhyet turvavälit on kyllä äijillä tuolla, kun ne vetää. Et vähän kyllä silleen, toki isolla pyörillä se on vähän eri homma. Kyllä vähän meinaa hirvittää, kun katsoo. Ei voi pappana tulla saarnaamaan. Se on hyvä, kun papat tulee miittiin saarnaamaan. Joo, joo. Mä oon meinannut parille sanoa renkaiden kunnosta, mutta mä ajattelin, nyt mä pidän vaan turpan kiinni. Joku mä ajattelin, että johtuuko se siitä, että kun me tullaan paikalle ja aina jengi lähtee heti pois, kun me ollaan tultu näin suorille, niin tullaan noustaan tuolta mun XL-kokoisesta mopoautosta, niin sitten vaan, että jengi aina lähtee menee, mutta se on vissiin poliisit tullut just samalla aikaan. Tuo kestää nyt kyllä tulla paikalle niin paljon, että kyllä. Ei pysytä enää menossa mukana. Kyllä, mutta me ollaan oltu tosi nuorekkaitakin tänään. Esimerkiksi kun me ajettiin samojen mopoauto meidän takana niin puoli päivää, niin me huomattiin, että kaikilla niillä siinä edellä, niin aina niinku tuolla apukuljettajalla oli jalat roikkuvan autosta ulos. Mä ajattelin, että tää on varmaan joku tamperelainen juttu tai sit se on joku turve. Mä kokeilin itse ihan samaa, oli ihan siistiä. Vähän kylmä kyllä nilkoilla. Mutta sulla on hyvät nilkat. Joo, hyvät nilkat on. Mutta oli nuorekas ja oli mukana trendissä. Miten meni? Ihan hyvin. Toimiko se? Kylältä rytää. Toimii se. Se käy liian laihalla. Joo, te kyllä. Homma toimii. Homma toimii.
Sorry. Champagne, I'm counting my money like damn, I work for this. Now I'm mad, left you where you standing. Guess you still can't trust me.
moottori saa murniksen. Menin mä siellä aikaisemmin. Lähtikö se hyvin? Ei se mitään pala, mutta kyllä se menee.
tunteita aiheesta? No ei sinä. Tulkoon. Fuck nice. Mitä laitonta ei oo tapahtunut? Ei. Kaikki piirittää sen poliisia. Niin piirittää. Onko tää se piiritys poliisia vastaan? Kohta sit on revitty kaikki. Niin on. Vilkuista. Kato kuva tuota. Jumalauta. Ei tää ei oo nyt kyllä... Kato tätä. Oi että. Nyt on meinaa. Mennään katsomaan, kun Polvola palaa. Mä oon näin kuin 4 partioa poliisiin. Olkoon, saatana, ei vaan.
nyt on content. Yks kopeilt droneet aivalla, mutta sit ei kyllä nää. Kyypelit kyttäämässä. Täällä on joku mellakapoliisi ja karhuryhmä ja 4 Maijaa jossain kuulemma. No heitti sitä vitsillä, mutta... Niin heittekin. Ollaan nyt tässä hetken aikaa vielä. Onko toi nyt se aika iso paku näyttäis olevan? Juu. Olisiko oikein Mersun tulosti? Noita mä korjaan töissä. Eikö niitä tollo oo? Tuolla niitä on. Taivaalle on. On siellä. Nurmikolla menee. Kyllä siellä. Kyllä tää on mennyt kovaksi tää mopomiittimeininki. Mun on avattava ikkuna, että mä pääsen fiilikseen. Niin mäkin olen. Joo. Ei oo aikaisemmin kyllä mopomiittiin tullut karhuryhmää. Nyt on iso. Oo, nyt on hommat iso. Mennäänkö hetkeksi sivuun? Mennään hetkeksi sivuun. Poliisien mielestäkin on vitsi, kun tommonen hitoi rykelmä noita ukkoja ja jotain mopomiittia hajottamaan. Kato paljon niitä on tuolla. Toi oli hyvä, jos se tulee sanoa teille jotain, niin sanokaa vaan jotain. Tuo oli villan paras suunnitelma. Miten menee? Hyvä! Joo, tää oli ihan hyvä miitti. KTM syttyy tuleen. Ja tota, siin on taas kyypelit. Ei oo fiilistä. Ei yhtään fiilistä ollut. Ei ollut yhtään fiilistä. Yhteishenki ei ollenkaan. Ja tota... Näitä vitu mopon raatoja on täällä. Mopon raatoja on pitkin tien vartta. Kyllä nyt tänään on vedetty niinku tosissaan eikä pelleiltä. Kyllä, että se poliisi on ollut päästä edes pois sielläkin sinne sisälle, niin sitten se lähti mereen sieltä, kun se pääsi vielä pois sieltä. Sitten meni varmaan joku tunti, niin siinä alkoi tulla näitä poliisia, otin ihan vitusti sinne ylös. Ja sitten sieltä ne pikkuhiljaa alkoi tulla ja alkoi ampua kumiluoteja taivaalle. Muista vaan muuta se lehtiä, kun ne veteli siellä. Nyt on Tampereen mopomiitissä selvitty. Miitti meni. Siinä ei tullut kenellekään mun tietääkseni mitään henkilövahinkoja. Se on erittäin hyvä juttu. Ja virkavalta oli aika suuressa roolissa tässä miitissä. Me ei tuolle ekalle suoralle keretty ollenkaan, kun meidän aikataulu vähän venähti. Ja sieltä suoralta virkavalta tuli häätämään jengin pois. Ja sitten me mentiin suoraan niin kuin toiselle vetosuoralle. Siellä hetki kerettiin olla ja sinnekin tuli sitten loppujen lopuksi poliisit ja jouduttiin poistumaan sieltä. Sitten meidän ruokatauko vähän venähti, käytiin pesemässä Porteria, Rappifaja, Kube, kun alkoi vehkeä kiiltämään. Ja sen jälkeen, kun me kerettiin niin kuin kolmannelle suoralle, me tultiin sinnekin jonkun verran myöhässä, kun
se vettiin siinä tallilla niin kauan noitten pesuhommien kanssa. Sillä kolmannella suorallakaan ei oikein vielä kerennyt tuohon täyteen meininkiin mukaan. Siitä sitten siirryttiin neljännelle suoralle, eli porteille. Ja siellä alkoi pääsemään aika hyvin tuohon meininkiin mukaan ja sinne ei tullut poliiseja. Siellä saatiin olla rauhassa koko aika mitä oltiin. Ja siellä oli menoa ja meininkiä. Porteilta siirryttiin sitten tosiaan tuonne Ruusikseen ja hetken aikaa siinä kerettiin kumia polttamaan, kun ensimmäinen poliisiauto ilmestyi sinne ja se ei meinannut ensinnäkään päästä sinne väkijoukon sisälle ja sitten se ei meinannut päästä sieltä pois, kun se sinne väkisin änki. Niin joku tunti meni, niin sen jälkeen alkoi tapahtumaan, kun tuli mellakkapoliisiryhmä paikalle. Sitä virkavaltaa saapui paikalle joku varmaan 30-50 henkeä ja ne alkoi sitten tulittaa jotain kumiluota ja puista ropisi lehde, kun ne ammuskeli menemään. Mutta siitä se tilanne lähti sitten rauhoittumaan. Ja ne sai sen väkijoukon hajotettua ja se oli muutenkin niin kuin päätöspaikka. Niin kaikki lähti meneen sitten sen jälkeen, että me ei edes yritetty mennä enää sen jälkeen mihkään. Oli kyllä sillä niin kuin aika keskiverto raju lopetus Movomiitille. Ja oli kyllä niin kuin päätösmiitissä kovat meiningit. Että ei kyllä niin kuin meininki puuttunut. Tampereen tämän kauden miitit oli sitten siinä. Katsotaan, ensi kesänä pääsis uudestaan taas vähän miitteilleen sinne suunnalle. Mutta kyllä tämä sitten alkaa tältä erää olen tässä. Heittäkää kommenttia, mitä mieltä olitte tästä videosta. Tilatkaa mun YouTube-kanava, menkää seuraamaan Instagramissa ja Snapchatissa ja näihin kuvia tunnelmiin. Kiitos, hei!